on tää meidän talo. Näin. Mä uskon tähän taloon. Talossa on 1000 ikkunaa. Yhdessä ikkunassa. Täällä istuu pieni Anneli. Nää on osaamisen kehittämisen palvelulinja, tuetun työllistymisen palvelulinja ja työn välityksen palvelulinja. Niin, niin toki Reijo on tiedossa. Joo, Anneli, älä nyt, saatana! Nyt, anna mä ite tän! Nyt, vittu, turpakin. Noin. Tän helvetin esikartanon ensimmäinen aste, supermahdollistamismalli, perusti tän uuden tuetun työllistämisen erityistoimiston. Ja pistetään yhden pienen Annelin harteille kaikkien näiden palvelulinjojen vaativimmat asiakkaat. Siellä on väsyneet yksinhuoltajat, pitkäaikaistyöttömät, mielenterveytensä kanssa taistelevat, pelkän peruskoulun läpikäyneet, lukutaidottomat, ammattikoulun kesken jättäneet, kaikki! Tän pienen Annelin ikkuna, se edustaa hyvinvointivaltiota. Hyvinvointivaltio tukee kansalaisia.